Todella upea. Voi mennä hiukset edes riittää tähän donitsiin. Me mennään nyt uimaan meidän hotellin uimahalliin. Uima-altaille siis. Ja sitten mennään töihin. Ei mentykään uimaan, koska unohdin uikkarit kotiin. Ja ei ole niin paljon aikaa, että ehtis hakea niitä. Tultiin syömään työpaikan ruokapaikkaan. Meillä on nämä kärryt täynnä kaikkia kakkuja. Sitten me laitetaan tähän buffettiin. Tuomas on justiin kalastamassa. Me tultiin siis tänne Norjaan kesäkuun alus ja meidän työt loppuu lokakuun lopussa. Me ollaan siis molemmat kokkeja. Mä teen täällä jälkiruokia ja Tomas tekee pääruokia. Ja mun mielestä on tosi kiva paikka ja tää alue on tosi hieno. Ja niin, ehkä ainut miinuspuoli täällä on, että on tosi harvoin aurinkoisia päiviä. Ei tullut kalaa. Next to the bridge, under the water, maybe 5 meters, and I was just playing with them, because I saw them, and one catch it, and I was fighting, took out from the water, and then I lost it. Tein eilen tällaista kerrospannakottaa. Päällä on pahdettua valkosuklaata ja tätä kuivattua vadelmaa. Mä laitoin uuniin kookosjuustokakkua ja niiden päälle tulee karamellisoitua ananasta. Tuntuu, että mä en oo ikinä tehnyt mitään näin hyvää. Huomiselle on musta herukka vanilja pannakottaa. Katsokaa kuinka hieno värinen. Ei mikään hassumpi ekana. Aivan joka paikas. Mä en ymmärrä millä voi olla tällainen maa olemassa. Hyi. Siis mä aloittaa. Täällä on kaikki tällaista saman väristä ja mä en tiedä mikä on etana ja mikä ei. Tomas menee taas kalastamaan. Me ei yleensä näin töiden jälkeen tehdä juuri yhtään mitään. Käydään suihkussa ja chillaillaan ja katsotaan elokuvaa ehkä. Työkaverilla on lauantaina synttärit, niin mä ajattelin tehdä sille lahjaksi gin tonic hyytelöitä. Laitan ne tällaiseen pallomuottiin ja mä en vielä tiedä mitä muuta mä laitan noihin. Ehkä mansikoita, kun tuo jotain mansikka vesimelonikiniä. Another fishing day. Lots of fishes. Yeah, I'm very good fisher. Another fish. Very similar but much smaller. Bye bye darling. It was pleasure to meet you. Me aletaan syödä yöpalaa ja katsotaan leffaa. Tomas teki meille ruokaa. Jälkkäriksi jogurttia ja mysliä. Meillä on Tomasin kanssa sellainen tapa, että kun me matkustetaan johonkin, niin se ostaa mulle avaimen perän ja mä ostan sille magneetin. Aina pitää löytyä sydän jokaisesta avaimen perästä. Tomas oli ostanut nää ennen kuin me oltiin edes tavattu. Ja näissä ei edes ole sydämiä, niin nämä on vähän tällaisia, että ne ei kuulu joukkoon. Tää Singapore on ensimmäinen avaimen perä, minkä Tomas mulle osti. Mutta mä en ollut tällä reissulla ollenkaan mukana. Sitten lisäksi tää Liettua oli sellainen, mihin mä en ollut mukana. Mutta me ollaan tämän jälkeen käyty yhdessä Liettuassa. Kun me oltiin Slovakiassa, niin ei löytynyt mitään sellaista, mihin olisi ollut sydän. Niin ne on vähän tällaisia tylsiä. Ja sitten lisäksi Latviassa, niin
Tää löytyi jostakin huoltoasemalta, kun meillä ei ollut aikaa mennä etsimään mistään sellaisesta turistikaupasta. Tää on ostettu ensimmäiseltä yhteiseltä reissulta, eli Puolasta. Nää on Islannin reissulta, kun me oltiin töissä siellä viime kesä. Ja Lapistakin pitää olla 1. Me oltiin siellä 2 talvea töissä. Unkarista ja Kroatiasta. Dubaista tällainen jätti. New Yorkista tällaiset. Me käytiin pari viikkoa sitten Bergenissä. Joitain maita noista puuttuu. Mennään nyt kauppaan ja me lähdetään samalla kirjeen siskolle ja kortin mun serkun äitille. Täällä joka paikassa on tällainen leipäkone. Sitten kun sä ostat tuollaisen leivän, niin sit sä voit saada viipaleet niistä. Me ostettiin jotain kivoja jäätelöitä kaupasta. Me otetaan tää, mihin on ilmakuivattua kinkkua, pestoa, cherrytomaattia ja juustoja. Ja sitten me otetaan jotain paikallista omenamehua. Tuon tulista oliiviöljyä. Maku oli oikeasti hyvä, mutta 5 € se mehu ja yli 20 pizza, niin oikeasti aika kallista. Tästä ei saa selvää, mutta Tomas meni taas kalastamaan ja sinne meni joku lapsi yhtäkkiä sen kanssa. Siis se ei ollutkaan lapsi, joka Tomasin kanssa kalasti, vaan se oli joku vanha momma, joka asui siinä veneessä siinä laiturilla. Kaupasta me ostettiin sipsiä Tomasille kokista. Sitten me ostettiin tollaset vähän niinku riisifrutit. Sitten juustoa. Tomasille Snickersi. Sitten tällaista leipää. Me kuvataan tänään Tomasin kanssa TikTokien maisteluvideo. Me ostettiin kaikkia hauskoja kaupasta. Noita mä oon kattonut kauan jo, että ne on varmaan ylihyviä. Sitten me yleensä tykätään syödä näitä maissinaksuja, mitkä on lapsille. Me ostettiin vahingossa jotakin maidonmakuisia, niin mä otan tääkin sitten sinne maisteluvideolle. Mä aloitin keräämään kaikkia tollasia pinssejä ja lippuja tuohon reppuun. Ja mulla on vielä nuo laittamatta kiinni. Me lähdetään keräämään marjoja. Ja heti tässä meidän talon vieressä on metsämansikkoja. Niin kuin joku paratiisi tää koko paikka. Ne kasvattaa täällä ihan joka paikassa. Omenaa, luumuja, päärynöitä, kirsikkoja, mansikkoja, vadelmia. Sitten täällä on villinä näitä metsämansikkoja ja vadelmia ihan joka paikassa. Löydettiin punaviinimarjojakin. Mä en edes muistanut, kuinka hyviä nämä on. Uusi yritys, jos päästäis uimaan vaikka.